Heippa. Tuota, aika oli Leikolan nimellä varmaan. Mitäs ollut? Siinä. Leikola. Joo. Hei. No, terveystarkastus. No juu, niin. Joo, nyt se varmaan pitäisi katella, että missä kunnossa. Mä oon laihtunut aika paljon nyt ja silleen, että onko siellä. No kuinka paljon? No viime keväältä niin semmoset 17-18 kiloa. 3 kuukauden aikana noin paljon. Niin. Okay. Ismo on nyt todella lähellä sellaista pistettä, että hän on saavuttamassa ison muutoksen elämässä. Noin paljon olet pudottanut painoa, niin miten se oikein tapahtuu? Ruokavaliolla, että mä oon syönyt hiilaria vähemmän ja muutenkin vähän vähemmän. Sitten mä rykäsin semmoisen pussikeittodietin tuossa 3 viikkoa ja siinä lähti 7-8 kiloa. Ja sitä en ole lähtenyt jo se 10. Mutta edelleen on syönyt aika vähän, pelkkää salaattia melkein. Niin kuin jotain proteiini lisää siinä kyllä, mutta siis tosi syönyt aika vähän. On outoa, kun mä oon aina pitänyt, niin ennen ihan ähkyä. Sen viimeiset 4 vuotta niin hyvin paljon pizzaa ja sellaista, kun on keikkareissuja teen. Ja annoskoot on aina ollut mulla semmoisia, että syön aina ensin oman ruoan ja sitten vielä tyttöystävän jämät tai kaverien jämät ja vähän ronkin muilta ja sitten vielä välipalat ja jotain. Kyllä niin kuin, siis se syömisen määrä on vaan ollut ihan hirveä. Okay, se on niin kuin selkeä fokus, mutta niin paljonko sä nyt sitten painat? No se oli, kun mitattiin keväällä, niin 104. Mutta että nyt se on 86 tai alle, 85-86. 173 ja 86 tai 85. Nyt kyllä tästä näkee, että kyllä tässä nyt tämmöinen 10 kiloa vielä tässä on tämmöistä keissiä, että ei tämä ihan vielä ole, vaikka on siitä lähtenyt jo aika paljon. Painoindeksi on tuolla 28 tienoilla, että okei, 25 jos pidetään. Niin se on se normaali ylärajana. Joo. Kyllä mulla on siis selkeästi tavoite vielä tiputtaa se semmoinen 10 kiloa ja olla hyvässä fyysisessä kunnossa, että se olisi ihan. Okay. No hyvä. Seuraavaksi ehkä voitaisiin käydä näitä tuloksia läpi. Kävit labrassa viime niin, siellä on joo. Otettiin verta ihan kunnolla. Voisi ajatella, että tämä sun dietti on ehkä merkinnyt sitä, että hemoglobiini on saattanut ehkä vähän pudota. Te asatalat, GT, gamma-GT, ne on maksaentsyymejä. Ne on sulla hyvin matalat. Alkoholin käyttö on sellainen, joka saattaa esimerkiksi gamma-GT:tä nostaa. Joillakin ihmisillä ainakin ilmeisesti alkoholin käyttö on sen laadutuksen aikana ainakin ollut vähäistä, vai onko muutenkin? No siis joo, sanotaan, että kyllähän mä keikkatyöläisenä, niin kyllä sitä nyt on niin kuin tässä vuosien varrella tullut törpöteltyä jonkun verran, mutta nyt sanotaan viimeisen kuukausi pari, niin on ollut kyllä tosi vähäistä. Silloin tälle vähän punkkua ja joskus vähän enemmän, mutta siis kuitenkin niin kuin hyvin. No joo, että ainakaan se ei niin kuin sun arvoja kohota. Kolesteroli, hyvä kolesteroli, huono kolesteroli, verenrasva. Ne on sulla matalat. Siis sulla on tosi hyvä kolesteroli. Tai 19 ja 60. Verenpaine hyvä. Paita ylöspäin. Oletko sitä saanut nostella tässä? Joo. Minkälaista terveyssuunnitelmaa tehdään? Jaa, suunnitelmaa. No sitä siis liikkuisi enemmän ja söisi järkevästi. Ehkä sinne nyt hirveästi muuta. Ehkä no joo, ehkä unta. Kyllä mulla on siis se nukkuminen on välillä hankalaa, kun että ei vaan sit jotenkin kärkeen nukkua. Sulla on ilmeisesti aika epäsäännölliset työajat. On. Mulla ei ole rutiineja oikeastaan juuri mitään, että aina menen eri aikaan nukkuun ja aina herään eri aikaan ja aina syön eri aikoihin ja niin. Ihan täysin epäsäännöllistä on kaikki. Että. Perhe? No mulla on semmoinen emäntä, semmoinen tyttöystävä tai mikä se on, avovaimo. No, joskus käyn kotonakin. Hyvä. Kokonaisuutena siis vaikuttaa siltä, että että sun terveydentila on hyvä ja varmasti paranemaan päin, koska sä oot noin merkittävästä ylipainosta päässyt jo huomattavasti eroon. Mutta ongelmana on se, että kun sen dietin lopettaa, niin sitten et osaa jatkaa semmoisella sopivalla kevyellä, että sitten palaa entiseen, niin joillekin käy. Mm.
Kyllä varmaan ensi kesänä on ihan eri sporttinen olo, että kyllä sitä on nyt jotenkin havahtunut tähän, että ei viitti vaan pizzaa vetää koko ajan. Näin. Joo. Tässä. Selvä. Kiitoksia. Kiitokset. Kiitos, niin. Kiitos. Joo, orvaa. Joo. Minä olen terve. Terve ihminen. Se on mukavaa. Mukavaa olla terve. Mm-hmm.